viime viikolla löytynyt lentokoneen osaa Ranskan Intian meren valtameren saarelta on todettu oikeaksi, että se on MH370 koneesta. Ja osa on lentokoneen siiven osaa, näin siinä mainitaan. Ja kun menen sitä nyt kattonut kuvista, niin mun mielestä niin tämä on niin sanotun Wofler-laipan osaa. Mutta en mä ole siitä nyt ihan varma, koska siinä on vähän pellit rypistynyt ja mä tunne tarkkaan näitä isoiden koneiden osia, koska ne on vähän toisenlaisia. Joo, mutta mä olen sitä mieltä, että se on Wobbler-laippa.